Ei oo meikäläisen elämä mennyt kovinkaan putkeen. Yritys ollut hyvä, mut lopputulos surkee. Meno silti letkee, vaik homma tusseen kusee. Äiti ruukas tarjo aina kanna ja riisi, mut meikä tykkäs vetää vaan kaljaa ja hiisi. Vittu siistii. No jep, eikö vaan, mut koko ajan menos vaan uukempaa suuntaan. Koska messissä liskot ja lepposta settiä. Muijal hammas kiskot, ei jaksa parempaka ettiä. Vaik silloin kun meikä pojat ylillä rullaa, niin joka vitu pirilutka sydän tietty sullaa. Mut sorry babyt, meillä ei oo aikaa sellaiseen. Sillä nyt kyykkä syttyy ja aletaan vittu sekoilee. Se on lungipäivä takana, muistikuva hatara. Taivaalle ei oo pilve hattaraako. Aivosolut lamauttaa, kun tänään J.A. ja V.A. pajauttaa. Se on lungipäivä takana, muistikuva hatara. Taivaalle ei oo pilve hattaraaka. Aivosolut lamauttaa, kun tänään J.A. ja V.A. pajauttaa. Meillä on ollut ihan vittu lungi, imeskelty paksu tuutti. Eli sama luuppi päivästä toisen, en oo tottunut moisen. Kerran koitin naista saada, ei se siitä lämpee, vaik kuin perässä raaha. Onneks voi aina mennä himan plaadaa ja paremman olon saaha. Koska arki vaan laahaa ja laahaa, kaiken ei voi kurkusta laskaata. Tai sitä luksusvaimo saada. No voi saatana, pitäis visis karpata tai matkalaukku pakata ja ulkomaille karata, tuski siltä palata. Onneks J.A.lle voi aina viestin nakata. Täällä on mahtavaa. Takahuoneeseen hatkata, savut latassa, silmät sulkea, mielikuvin kulkea, fiilis taas niin upea. Se on lungipäivä takana, muistikuva hatara. Taivaalle ei oo pilve hattaraaka. Aivosolut lamauttaa, kun tänään J.A. ja V.A. pajauttaa. Se on lungipäivä takana, muistikuva hatara. Taivaalle ei oo pilve hattaraaka. Aivosolut lamauttaa, kun tänään J.A. ja V.A. pajauttaa. Eikö pitänyt heittää tuo? Se